Maailma. Jännittävä valokuva! Hei! Minulla on teille arvoitus! Kuka rakensi ensimmäisen lentokoneen, jolla ei voinut lentää? Wrong-veljekset! Mutta päivän juttu kertoo keksijöistä, jotka rakensivat ensimmäisen lentävän koneen. Wrightin veljeksistä ja nuoresta valokuvaajasta, joka otti todisteeksi valokuvan. Kaikki alkoi rannalla Kitty Hawkissa Pohjois-Karoliinassa vuonna 1903. Kuvaa! Haluan kuvan jostain tosi jännittävästä. Kuvaa toimintaa. Merirosvoja. Otan tuosta kuvan. Odottakaas, kun pomo herra Focus näkee tämän. Herra Focus! Focus! Otin juuri kuvan merirosvolaivasta. Samuli, eilen sanoit kuvanneesi merikäärmeen ja se olikin vain ajelehtiva halko. Mutta tätä en voinut kuvitella. Näette sen kohta. Nyt herra Focuksen on pakko uskoa. En ymmärrä. Se ei toiminut. Voi Samuli. Ensimmäinen sääntö hyvälle kuvalle on kameran liikkumattomuus. Ja toinen sääntö on, että otetaan kuvia kohteista, jotka ovat olemassa, ei käärmeitä tai merirosvoja. Todellisuutta, kuten ihmisten kuvia. Tällä kertaa tiedän ottavani hyvän kuvan. Voi pojat, valtava kotka! Hei! Ei se ole kotka, se on lentävä ihminen. Muistan nyt, mitä herra Focus sanoi kamerasta. Hurjaa! Olipas laskeutuminen. Nimeni on Samuli Saukko ja otin teistä kuvan. Päivää vaan. Olen Wilbur Wright ja tuossa on veljeni Orville. Eikä mitään hajonnut laskussa, Wilburi. Ei onneksi. Olen kunnossa. En tarkoittanut sinua. Liidintä. Ei hätää, Samuli. Me härnäämme toisiamme aina. Tämä on uskomatonta. No kiitos. Mutta todella uskomaton on kone, jolla kuka tahansa voi lentää. Wow! Minun pitää kertoa siitä herra Focukselle ja näyttää valokuvani. Oli ilo tavata Orville ja Wilbur Wright. Hei, Samuli. No, yritämmekö uudelleen? Ei, on aika pakata ja palata kotiin Daytonaan. Sitä paitsi, en haluaisi rikkoa konetta taas. Juuri noin. Nyt liikkumatta, kiitos. Herra Focus, näin juuri ihmisen lentävän taivaalla. Samuli, mitä minä sanoin sinulle tarinoiden sepittämisestä? Uskokaa pois, sir, tämä on totta.
Otin tämän kuvan ja tällä kertaa kamera oli vakaa. Kohta näette. Poika paran mielikuvitus. Oi, olen pahoillani. Ja nyt hymyilkää, kiitos. En tiedä, mitä tapahtui. Ehkä kamera on rikki, herra Focus. Katsokaa. Poista ensi kerralla linssin suojus, Samuli. Mutta minä näin jonkun lentävän. Hän liukui alas ja laskeutui viereeni. Samuli, juttusi koettelevat kovasti hermojani. Todistan ne. Orville! Vilpuri! Oi, he eivät ole täällä. Nyt herra Focus ei ikinä usko minua. No, Samuli, mitä kuuluu lentäville ystävillesi? Levittivätkö he siipensä ja katosivat? Ei, he vain lähtivät. Kuulostaa ihan merirosvoilta ja merikäärmeiltä. Minä puhun totta. Näin todella miehen lentävän. Wow! Orville, Vilpuri, olette täällä! Hei, Samuli. Valmista on, Orville. Pannaan käyntiin. Se toimii. Katso, se lentää. Hei, se putoaa. Hyvin menee, Vilpuri. Mitäs nyt sitten? Toinen alatuki katkesi. Ei muuta kuin tehdään uusi. Toivoin jo, että se kestäisi. Meillä ei taida olla mitään, millä korjata se. Voiko minä auttaa? Voitteko käyttää kamerajalkaa? Se näyttää lujalta. Tuota. Koitetaan. Valmistaun. Etkä aio ottaa kuvaa, Samuli? Ai niin, kiitos kun muistutit. No nyt siis. Kamera vakaana. Poista linssisuoja. Noin! Sain sen, herra Focus, sain sen! Sain kuvan lentokoneesta! Samuli, ei enää tarinoita. Kohta näette! Siinä! Voi Samuli, se on kuva lentokoneesta. Et puhunutkaan palturia. Ja katsokaas tuota siiven tukea. Se on osa kamerani jalasta. Samuli! Niin? Hei, minne me mennään? Sanomalehtiin uskomattoman kuvasi kanssa. Se on kuva, joka pitää nähdä, että sen uskoo. Hei, entäs minä? Äiti. Voi, kuinka hyvin te käyttäydytte. Hyvät tavat ovat tärkeät, niin hyvät tavat, ne meitä ilahduttaa. Ota huomioon aina toisetkin, siitä alkaa hyvät tavat tietenkin. Tarjoa muille ensin vuoros odota, muistat varmaan, että he on vieraina. Kun sä olet kutsuilla, sä muita tervehdit, esittele itsesi, niin sä tutustutkin kaikkiin. Älä keskeytä, koska muiden puheita, se on asia, joka pitää oppia. Kun sä kysyt neuvoa, mikä olis sopivaa, sanat kiitos ja ole hyvä, kannattaa. Hyvät tavat ovat tärkeät, niin hyvät tavat ne ilahduttaa. Hä? Pikkujekku vain, Hessu. Thank you.
johan oli ohjelma.